Valmentaja Sami Kapanen, ensimmäinen neljännes finaaliottelu takana ja siitä 2-1 jatkoerän voitto, niin minkälainen tunnelma joukkueesta oli aistittavissa tuo ensimmäisen ottelun jälkeen? Ottelun jälkeen niin tunnelma totta kai todella hyvä, että kyllä toi teki isosti hyvää joukkueelle, niin tuommoinen pitkä ottelu kotona niin kääntää voitoksi ja kyllä siinä alussa oli ehkä havaittavissa vähän semmoista hermostuneisuutta ja jännitys päällä, mutta mitä pidemmälle ottelu meni, niin sitä paremmin päästiin siihen käsiksi ja siihen omaan tekemiseen. Ja usko tuossa joukkueessa on todella vahva ja sitä kautta niin pystyttiin itselle kääntämään kapeli. Tunnelma oli hallissa aivan loistava, niin saiko joukkue paljon lisää virtaa tuosta? Kyllä, ja pitää kuopiolaista yleisöä nyt ihan julkisesti kiittää, että tästä on aina ollut puhetta, että hienoa, että jos yleisö tulisi ja sytyttäisi joukkuetta. Ja kyllä tänään, tai tuossa matsissa eilen, niin yleisö oli se, joka oli heti valmis ja toi ton energian jäähalliin. Ja kyllä se oli hieno tapahtuma sitä myötä. Entäpä hieman pelillisiä asioita, niin mitä teidän omassa pelaamisessa pitäisi vielä parantaa? Oliko semmoisia kohtia, jotka pisti esimerkiksi sinun silmään? No siellä on muutamia asioita, että kyllä me varmaan halutaan pikkasen vielä niin kuin peliä nopeuttaa, nostaa tempoa edelleen samanaikaisesti, niin se hyökkäämisen rytmi niin saada vielä vahvemmaksi ja selkeyttä myös tuohon niin kuin maalia kohti pelaamiseen, että asioita, joita voi parantaa. Me tiedetään, että me pystytään siihen ja mitä pidemmällä ottelusarjaa viedään, niin selkeyttää sitä pelaamista. Puolustaja Santeri Lukka, neljännesfinaalien ensimmäistä ottelusta muodostui sitten tuommoinen maraton ottelu, niin millaista siinä oli oikein pelata? No hieno oli pelata, että pitkäksi meni ja tasasta vääntöä minuutti minuutilta, mutta mun mielestä loppuun kohden me saatiin enemmän meidän konetta käyntiin ja mun mielestä se palveli meitä tosi hyvin, että se peli meni noinkin pitkäksi, saatiin ekasta pelistä tollainen vähän pidempi setti, niin mun mielestä se sato kyllä meidän laari. Pelasit itse tuossa ottelussa todella isot minuutit ja pakisto pyöri ajoittain neljällä puolustajalla, niin painaako tuommoinen yhtään jaloissa vai jaksaako sitä oikein kunnolla, kun nyt playoffsit on käynnissä? No jaksaa, että tosiaan, että mun mielestä me saatiin hyvin silti, vaikka meitä oli siinä osittain niin vähän, niin pyöritettyä sitä palettiin ja jakso kyllä tosi hyvin, että ei ollut sen suhteen mitään ongelmaa, että kaikki tykkäs hymyssä sui vääntää kääntää tuo kentällä, että oli kyllä ihan hieno homma. Yleisö oli hallissa vajaat 4000 silmäparia, niin kuinka tuo kotiyleisön pauhu kantautui sinun korviin? Saiko siitä hieman lisävirtaa? No tosi hyvin, että oli hyvä meininki ja heti ekas pelissä playareissa niin yleisössäkin oltiin käännetty se playoff vaihde päälle, niin siitä sai kyllä tosi paljon virtaa. Toivotaan, että vastaisuudessa jatkuu samalla tavalla. Entäpä tuo lauantain kotiottelu, luuletko, että peli kanssa tulee vielä hieman ahnaammin siihen? No ihan varmasti tulee, että me tiedetään mitä sieltä tulee ja mä tiedän, että toi koppi mikä tuolla on, niin se on valmiin siihen haasteeseen. Me pitää olla halukkaita kamppailla ja voittaa kaksi kamppailuita ja hallit kiekkoa toisessa päässä, niin ihan varmasti kääntyy meille. Ja sitten vielä loppuun, jaoit muutaman aika näyttävän taklauksen tuossa, niin oliko niitä oikein säästetty tänne keväälle? No en mä tiedä säästelty, että nyt oli hyvä paikka taklata ja tulee taklattua. Ei turhaa taklata, mutta sillä kun on paikka, niin pyritään taklaa kovaa.